Haastattelussa Roostersin päävalmentaja Juha Hakala. Tappio Butchersille 24-19. Mitä jäi ottelusta päällimmäisenä mieleen? No karvas tappio. Tuossa eka puolia tiputtiin 10-0 perään puolia, kun päästiin 10-13 johdossa. Eli saatiin siellä puolustuksessa stoppeja aikaiseksi, hyökkäistäkin muutaman TD siihen. Toisen puolella päästiin johtoon sit siinä, mutta ei riittänyt ihan loppuun asti. Meillä jäi tänään mun mielestä niin kuin pisteitä tekemättä, että 3 turnoveria hyökkäykseltä, niin silloin on vaikea voittaa pelejä. Red Zone niin 2-3 kertaa shortiksi, eli hyvin paljon omasta tekemisestä kiinni jälleen kerran. Mitä ottaa huomioon tämän päivän ottelu? Tullaan valmistautumaan ensi viikkoon. Mihin osa-alueisiin tullaan kiinnittämään erityisesti huomiota? Näkyy jälleen kerran puolustuksessa yksi tommonen peittovirhe, että sitä omaa takakenttäpeittoa pitää vaan hinkata. Että siellä on kumminkin vähän ollut viikossa toiseen toiset kundit, että sinne pitää saada semmoinen nyrkki, joka pysyy peitoissa. Ja hyökkäyksessä niin meidän pitää saada rytmiä, onnistumisia, ja silloin kun me mahdollisesti tehdään pelejä, niin pitää myös tehdä sieltä. Alright, kiitos. Kiitos.